Päivän erikoistarjouksena porkkanat, perunat, kaalit ja vaipat. Ja onko ne vaipat siellä? Elektroniikka-osastolla kaadataan ruuhka-akua. Arvoisat asiakkaat, pyytäisin teitä siirtämään huomionne kassalle numero 10. Riikka. Se on meidän kassa. Riikka. No? Sä tiedät, että mä palvon sua. Ja nämä 5 viimeistä vuotta sun kanssa, niin nämä on ollut uskomattomia. Nämä on ollut ihania, niin onnen täyteisiä. Riikka, sä oot mulle kaikki. Mä Riikka, tässä ja nyt, tänään. Hyvää nenäpäivää, rakas. Mä kun sä oon kaunis. Kokeile, onko se sopiva? On. On se sopiva. On se on sopiva! Nonni. Otitko sä sen jauhelihan? En ottanut. Sun piti ottaa sen jauhelihan. Otkaa tekin hakee.